Se on sitten moro, se on niinku sunnuntai-vlogi. Ei paljon mitään uutta. Perussuhtylisä sunnuntai. Tänään on nyt ollut maistettavana härskiä Sörsälsen keskiolette. Näkyy härski ja näkyy Sörsälsen. Ihan hyvää, tää on mielestäni aika suht perus keskiolutta. Mutta hieman ehkä vähän parempaa kuin normaali, mitä mulla on aikaisemmin ollut. Vähän vaikea sanoa oikeastaan, kun mä en muista noita ulkoa kaikkia, mitä mä oon maistanut keskioluita. Mutta joo. Vähän valon kanssa ongelmia. Koska on niin liikaa valoa ja koska on liian vähän ja koska on mitäkin. Mut joo. Pääasiassa tänään on ollut kotona chillailua. Siskonpojan kans oloa. Sit tota... ollut vaan. Mut joo. Tää on aikaa tässä. Joo muuten hei, tänään tulee tässä raidivideo. Mä lupasin sen. Ja nyt se tulee olemaan liian kauan mennyt. Se ei välttämättä ehkä mikään priima, mutta joo. Näkee vähän näin raidin perustyyliä. Kyllä mä mennään jossain kohtaa, kun mä saan vielä paremman. Saan joku kunnon Pokemonin siihen eteen, mikä kuitenkin voittaa, ettei tuu mitään. Tarvitse katsella, kun meikäläinen R syntyy. Siinä kun ei mennä omat Pokemonit riittää johonkin juttuun. Kattoo jossain kohtaa vielä. Raidivideo. Mutta muistakaa tykätä, kommentoikaa, peukku ylös, alas. Kaikki palaute on totta kai hyvää. Nyt tietenkään ei mitään, mikä rikkoo YouTuben sääntöjä. Mutta tosiaan muistakaa tykätä, kommentoida. Katsokaa linkit alapuolella ja nähdään huomenna.